Terve! Hampaaton läski on tässä nyt aamu kahvilla. Ja kahvin kanssa olisi tarjolla strassiatellaa. Ja tämä sanoo, että ne tummia suklaapaloja sisältävän tummalla suklaalla kuorutettu keekki. Aukaisemaan siitä keekkipakettia ja sieltä sitä esiin tulee, kun vedetään nahka taakse. Vähän murenevaa, mutta ei se mitään, leikataanpa siitä palanen ja sellainen. Tämähän tuoksuu oikein herkulliselta ja magialta. Joten he maitellaan. On kyllä oikein herkullista. Hyvinkin makiaa. Joo, kyllä tänä voi ihan 4-5 antaa. Murusakki naamaa. Rasarammassa 438 kilokaloria, että tällä saa hyvin muurat pidettyä kunnossa. Joo, 4-5 kyllä tuo, ehdottomasti. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni riimakola. Hyvää lauantai huomenta sinne kaikille vaan. Se on morjes.